Okei. Sä ehdotit sieltä jotain tässä aivan. Tarkastamme kuvanauhalta. Nämä oli nämä kolme peliä, mitkä äsken mainitsin, niin mitä mä suosittelin. Että. Okei, hei, muuten siitä puheelle, niin pakko lähettää kiitokset Nokialle. Mä sain tänään aikaisin joulun ja sain postissa tämmöisen Nokian kannatusryhmän alakulman paidan. Kiitoksia vaan sinne paljon. Ja tämä tulee kovaan käyttöön. No se on nyt jo kovassa käytössä ollut tuolla pöydän alla. Mut hei,